Satusooman verkkouutisesta. Olemme täällä Lappeenrannassa kokoomuksen puoluekokouksessa ja vieressäni on tässä hienon plakaatin kanssa Niko Siltanen järjestöstä nimeltä Espoon nuoret järkiporvari ry. Kerrotko ensinnä tämän järjestön taustasta vähän? Joo, kiitos. Meillä on tosiaan Espoossa 3 nuorten paikallisuudistusta. Eli tosiaan kun nuorten liitto on tosiaan liitto, eli siitä alaspäin niin löytyy piirijärjestö, sen alapuolella Espoon kokous, aluejärjestö ja sitten paikallisuudistusta. Mä tosiaan edustan täällä näin, mitä paikallisuudistusta. Mä oon tosin myös Espoon kokouksessa siis uudemman kokouksessa. Ja mitkä ne, oliko 2 muuta paikallisjärjestöä mainitsit tuossa ennen tätä haastattelua? Joo, eli tosiaan mä olen järkiporvareista ja sitten tosiaan bohemiporvarit ja perinneporvarit. Että tää on aika hyvä vanha, kun saattaa kokoomuslaisen niin kirja tässä espoolaisen edustajan. Kertovatko nämä nimet käytännössä, mikä on järjestöjen ero? No se on varmaan jossain vaiheessa ollut näin, mutta ei enää ehkä tässä vaiheessa sillä tavalla, että niin paikallaan menee näitä avioista. Kuinka mones puoluekokous tämä sinulle on? Tämä on ensimmäinen. Ja olet täällä äänivaltaisena, eikö näin? Joo, kyllä. Ja sinulla on tämä hieno plakaatti. Kerrotko vähän, miten se syntyi? Ymmärsin, että se syntyi täällä ihan spontaanisti. Hetki sitten vai? Joo, me tätä improvisoitiin koskaan meidän kampanjoita. Aina kylttejä periaatteessa ja sitten improvisoitiin ja teipattiin tuossa noin ihan paikan päällä. Tämmöisen paperikassia piirrettiin. Ja sitten mä olin ilmeisesti sopiva pituna, mutta tosiaan nostettiin sitten tänne päälle. Niin, ei ole tainnut näkyä tällaisia vastaavia Alex Stubbin tai Petteri Orpon plakatteja. No ei ole näkynyt. Itse asiassa yllättävän paljon tosiaan tullaan niin kehut silleen myös vastustajakannattajilta. Että ainakin niin kylttien kohdallaan. Totta kai nyt ehdokkaan niin poliittinen asema erityisesti, mutta on niin tästä markkinointipuolestakin tehty nyt sitten jotain oikein. Ja nyt ei tarvitse kysyä, ketä aiot äänestää ensimmäisellä kierroksella, mutta ketä aiot äänestää toisella kierroksella, jos näin käy, että Elina siellä ei ole mukana. Tämä on itse asiassa aika paha kysymys sillä tavalla, että mä olen itse tosiaan viime puheenjohtajavaaleissa kannattanut selkeästi Aleksin. Että nyt Elina takana ollaan sen takia, että mä olen äänestänyt Elinaa 2 viimeisessä eduskuntavaaleissa. Tavallaan Elina on nyt selkeästi tämän tulevaisuuden ehdokas, jokainen kokoomuksella on mahdollisuus valita jo huomenna. Ja mä näkisin sillä tavalla, että Aleksin linjassa ei periaatteessa ole mitään vikaa. Mä oon periaatteessa ollut tyytyväinen Aleksiin, ainoastaan tässä tilanteessa on ehdolla parempi ehdokas. Ja sen takia äänestää Elinaa. Ja jos kävi sillä tavalla, että toisella kierroksella Elina ei ole ehdolla, niin sit se pärjää kyllä. Petteri Orpon linjasta. Tämä selvä ja oikein jännittävää puoluekokousta ja katsotaan, miten huomenna sitten käy. Kiitos.